Tervetuloa hyvät ISTV ja ruudun katsojat tänne Hietaniemen rannalle. Täällä pelataan beachvolleyn SM-osakilpailua vuonna 2020 kaikista poikkeuksellisista olosuhteista huolimatta. Täällä on Lentopalloliiton ohjeistusten avulla mennään ja katsomoihinkin on pieniä paikkamerkintöjä tehty ja aika hyvin ne näyttävät yleisölle menneen myös perille, eli täällä hyvin pidetty välimatkaa ja turnaus alkaa kääntyä tänne ratkaisuvaiheeseen, eli pelit on aloitettu perjantaina karsinnoilla kello 15 täällä Hietsussa ja naisten pääsarjakin starttailtiin jo kello 7 illalla Hietsussa ja koko eilinen pitkä päivä pelattiin täällä ja nyt ollaan siinä vaiheessa molemmissa sarjoissa enää jäljellä 4 parasta ja pelataan välierävaihetta. Tässä meillä päivän ensimmäisenä otteluna on naisten ensimmäinen välierä, jossa kohtaavat Suomen tunnetuin ja menestynein, meritoituneen lentopalloilija Riikka Lehtonen parinaan. Nuori imatralaislähtöinen Niina Ahtiainen, joka toki ei enää ole aivan niin nuori kuin muutama vuosi sitten, mutta edelleen kehittyvässä iässä ja Riikkakin on erittäin hyvässä kunnossa ollut. Juurikin näin. Ja heillä on vastassaan taas Iida Sinisalo parinaan Anna Rantala. Ja heillä on myös mielestäni tällä kaudella kuitenkin yksi steppi otettu eteenpäin siinä omassa pelissä. Eli erittäin monipuolista hyökkäyspeliä nähdään heiltä. Joo. Passia heitetään aina pienellä kuviolla suuntaan jos toiseen. Eli ei pelata aivan sitä peruspallo ylös ja passissa ja peruskuviota niin sanotusti. Vai mitä Henri olet mieltä? Tervetuloa tosiaan omastakin puolesta. Ja on mahtava olla täällä tänään taas selostushommissa. Keli suosii, 25 astetta lämmintä ja luvassa on sähköinen iltapäivä. Mitä tulee näihin joukkueisiin, niin sanoisin ehkä tällainen, niin kuin, voisiko sanoa, niin kuin mestari ja kisälin välinen kohtaaminen odottavissa tässä naisten välierässä. Ja tietysti pakko sanoa, että on upea katsoa tämä peli. Vai pitäisikö sanoa, että tässä on mestari ja kisäli nyt niin kuin samassakin joukkueessa jopa? No, sekin on totta, joo. Siinä ja sitä ammattitaitoa jaetaan niin kuin eteenpäin varmasti, mutta kyllä tässä niin kuin tällä kaudella näiden joukkueiden välillä on nähty vähän kahdenlaisia kohtaamisia, että osa on mennyt aika selvästikin Lehtonen Ahtiaiselle, eli he ovat voittaneet kaikki tämän kautiset kohtaamiset. Mutta siellä on nähty myös kolmieräinen vääntö, niin kuin esimerkiksi Kouvolassa. Ja, joo. Että tässä olisi nyt Rantalla Sinisalolla paikka iskeä varmasti, koska edellisen turnauksen Vantaallahan Riikka Lehtonen huilasi ja Niina Ahtiainen pelasi siellä Taru Lahti Liukkosen parina ja he ottivat voiton siellä sitten. Juurikin näin. Eli tässä on aivan lämmittelyjen viimeiset hetket vielä käynnissä ja sitten alamme valmistautumaan varsinaiseen otteluun. Joo, erittäin mielenkiintoinen matsi tulossa tässä. Tosiaan pelataan upeassa säässä Hietsu Openin 3. päivää. Katsomassa on mukavasti porukkaa. Sanotaanko, että aika sopivasti. Että, aika sopivasti. Että vielä täällä onneksi tämä Hietsun NS1-kentän paikka on siitä hyvä, että tänne voi lähes amfiteatterin muotoon levittäytyä. Juurikin näin. Ja tilaa pystyy jättämään kaverille sen metrin. Eli täällä aika hyvin se kyllä toteutuu, pakko se on myöntää. Joo. Ja vielä tässä ilmeisesti lämmittely hieman menee pitkäksi, että siellä 10 minuuttia tuomarit vihelsivät jo aikaa sitten, mutta ilmeisesti nyt kello on tässä välissä sitten hieman hukkunut ja pääsemme varmaan aivan hetken kuluttua aloittamaan ottelun siellä. Ismo Näkki ja Jussi Hätinen vielä hieman katselevat. Nyt siellä Juha vilkaisee aasialaista aikarautaansa ja ei aiheuta toimenpiteitä vielä. Näin Jussi Hätinen viheltää molemmat joukkueet. Tämä on vielä viimeiset. Valmistautuvat hörpyt tänne ja sen jälkeen peli on valmis alkamaan. Kenttä yksi ainakin valmis.
semifinaali naisten ensimmäisen kappale kahdesta Liettu Open 2020 ottelu tuomitsevat päätuomari Jussi Hätinen. Eli päätuomarina tässä ensimmäisessä välierässä Juha Hätinen ja verkolla Ismo Näkki. Kirjo Reina vahvaa osaamista myös HBV:n ja oikeastaan kaikkien beachvolley-tapahtumien ykköskirri Jaana Rasinen siellä. Taitaa olla parinaan Ylle Simon. Ja nyt tulee ensimmäisenä kentälle Riikka Lehtonen, Niina Ahtiainen, kuten esiteltiin. Tässä on hieman tämä mestarikisälli-asetelma näillä naisilla. Mutta joukkueena varmasti edelleen kehittyvä joukkue. Ja esimerkiksi viime kauteen verrattuna, niin tässä on sellaistakin muutosta tapahtunut, että Riikasta on tehty torjuva pelaaja. Eli voimme seurata tätäkin aspektia tässä pelissä, että miten se koppi tarttuu ja mitenkä taas Ahtiaisella jatkopallo hyökkäys kuolee. Tässä toisessa joukkueessa taas numerolla 2 Anna Rantala on torjuva pelaaja ja pelaa tätä niin sanottua oikeaa puolta, eli kakkospuolta. Iida Sinisalo on nelospuolella. Ja tällä joukkueella tosiaan molemmilla erittäin hienot sormipassit ja monipuolista peliä tykkäävät pelata. Niin varmasti hieno ottelutulos. Aivan varmasti. Ollaan pikkuhiljaa valmiita aloittamaan. Kohta lähtee ensimmäisellä syötöllä. Mitä sanoisit näistä meidän puitteista ja tästä ottelualustasta, pelialustasta? Minkälaista, minkä profiilin peliä odottaisit? No kyllä Hietsuhan on tunnetaan hieman kovemman puolen alustana, mutta sanoisin, että kyllä tässä aivan tuossa alkuviikosta tämä kynnettiin ja nyt on sitten Kaivitek Oy on tehnyt kovan työn, että on saatu nämä alustat tänne erittäin hyvään kuntoon. Ja juurikin näin. Ja sanoisin, että kentät on aika hyvässä kunnossa, eli edelleenkin tästä ilmaa hyvin pääsee, mutta semmoinen sopivan pehmeä kuitenkin, että siihen mieli tekee heittäytyä. Juurikin näin. Täällähän on talkoolaiset tehneet pitkän viikonlopun erinomaista hommaa ja puitteet on aivan viimeisen päälle. Kyllä, perjantaina aloitettiin kello 7 täällä tosiaan. Vikin kanssa hommat, niin, ja kolmen maissa oli jotakuinkin valmista, ja tänä iltana tietysti vielä tämä setup täältä puretaan, mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä Suomen suurimman beachvolley-seura HBV, eli Hetsu Beachvolley ry:n talkoolaiset ovat tehneet taas kerran erittäin hyvää työtä, että tämä uimaranta on saatu muutettua tällaiseksi beachvolley-stadioniksi. Ja toki pitää kiittää yläkertaa myös näistä keleistä, että ei paljon tämän paremmassa kelissä voi beachvolleyta pelata tai selostaa. Etenkään jälkimmäistä. Ja peli on valmis alkamaan. Ensimmäinen syöttö menee Iida Sinisalolle. Viistotorjunta Riikka Lehtoselta ei jää. Niina kaivaa sen ja hieman pehmeä puolustus tuohon pehmeään lyöntiin, sillä sääntökirjahan sanoo, että jos palloa otetaan tuollaisella pehmeällä tai ei yhdenaikaisella kosketuksella, niin se pitäisi olla niin sanottu kova lyönti. Ja tuossa oltiin aivan siinä rajaa mailla, mutta ei Juha Hätinen lähtenyt sitä rajaa nyt vielä ainakaan tuohon piirtämään. Ei. Se oli hiekkaa piirretty viiva, mutta hienosti Anna Rantala close it on tuonne takakulmaan. Ehdottoman hieno, aivan viimeiselle minuutille. Siellä taitaa nyt olla rajaheittomerkki, jos en aivan väärin katsonut. Kyllä se toimii sieltä. Anna Rantala pääsee passaamaan jatkopallon Niina Sinisalon puolustuksen jälkeen, mutta nyt kyllä karkaa tuo jatkopallohyökkäys aika kauas. Näytti minun mielestäni aika hyvä passi tuossa oli kyseessä, että ei vaan pakottanut tuonne banderolliin sitä lyödä. Joo, hyvästä asennosta pääsi siinä Iida Sinisalo lyömään, mutta olisiko sinne pikkasen sitä alkutärinää vielä havaittavissa. Erittäin hieno syöttö, lyhyt syöttö kakkospuolelle. Kyllä, siinä Riikka Lehtonen näytti, miten se lyhyt syöttö syötetään. Se tippui aivan tuonne metrin päähän verkosta ja ei siihen Anna Rantala nyt päässyt kiinni ollenkaan. 2-1. Tällä kertaa painostetaan Iida Sinisaloa. Hyvä nosto, hieno passi Anna Rantalalta ja siitä aivan siihen torjunnan saumaan pääsee lyömään. Saumaan. Aivan torjunnan vierestä. 2-2. Tällaiset suoritukset hivelevät jotenkin omaa silmään, niin mitenkä siinä pystytään hyvin taitavasti tuosta torjunnan vierestä lyömään vielä keskelle taakse palloa. Kyllä, se on aina tietysti sitä
jos torja sattuu juuri siihen heittämään kädet, niin siitähän tulee sitten ilkeää jälkeä, mutta se on... Näillä pelaajilla on semmoinen näkökyky, että he pystyvät viimeisesti tarkkailemaan, että mitä se vastustaja siellä tekee ja sen mukaan toimimaan. Pelaajahan joutuu havainnoimaan sitä kenttää ja sitä vastustajan taktiikkaa aika lailla viimeiseen asti. Erilaisia vaihtoehtoja on tietysti lukuisia. Voidaan joko seurata sitä torjujaa pelaajaa, miten hän reagoi tai sitten puolustajaa. Parhaimmat pelaajat, joukkueet pystyneet seuraamaan aika tarkasti molempien pelaajien liikettä siinä hyökkäyssuorituksen loppuvaiheessakin vielä. Vai kuinka sanoisit? No näin se on. Ja siinä Anna Rantala pääsee päättämään tilanteen helpon näköisesti 3-3. Tasaista, kuten yleensä nämä erät tuppaavat alkuvaiheessa olemaan. Ja Iida Sinisalo syöttämään. Täytyy käyttää tässä tilaisuus hyväkseen ja onnitella Iidaa, tuoretta aviovaimoa siinä. Roni Pellosen kanssa naimisiin tässä edellisen turnauksen jälkeen. Ehdottomasti on mahtava liike elämässä. Kyllä. Tilanne 4-3. Suorittaa ensimmäinen puolen vaihto. Puolethan vaihdetaan beachballissa aina 7 pisteen välein, jotta niin sanotut tällaiset, niin kuin voisiko sanoa, olosuhdeerot tasoittuvat sitten pitkässä juoksussa. Eräähän pelataan aina paras 21 tai sitten 2 pisteen erolla. Otteluvoittoon vaaditaan 2 erää voittoa. Peli voi päättyä joko 2-0 tai 2-1. Ja kolmas erä pelataan sitten 15 pisteeseen ja siinä vaihdetaan puoleen 5 pisteen välein. Kyseessä olisi erittäin fyysinen pelimuoto, 8x8 kenttä koluttavana vai 2 pelaajalla, 64-4 ja 32 per pelaaja. Ja joka pallossa joutuu osallistumaan käytännössä peliin. Ja Iida Sinisalo vetää siinä Riikka Lehtosen torjunnasta ulos. 5-4. Nyt on Rantala Sinisalo ottanut sen yhden pisteen etumatkan tässä. Katsotaan, miten tämä alun tunnustelu, mihin suuntaan tämä lähtee tästä kääntymään erään puolessa välissä. Anna Rantala syöttää. Tasaisissa merkeissä mennään ja aika tämmöistä lyöntivoittoista peliä. Kyllä. Niina Ahtiainenkin näyttää. Tämä Hietsu alusta ehkä hieman sitä suosii, että jos vertaa esimerkiksi Vantaalla heille oloissa pelattavaan turnaukseen, niin kyllä tässä lyönti onnistuu huomattavasti helpommin. Että tästä... Ehdottomasti. Niina Ahtiainen syöttää. Siellä rajamerkkiä pelataan Anna Rantalaa vastaan. Siellä on Riikka Lehtonen erittäin hyvin käsineen välissä, mutta sitten varmistus menee suoraan etukulmaan pisteenä. Hieno varmistus. Hienosti Rantala Sinisalo taistelee tässä loppuun asti, vaikka tuossa Annan hypyponnistus pikkasen meneekin läpi. Pystyvät kuitenkin punnertamaan sitä pisteen. Kyllä. Erittäin hieno sormipassi siinä Riikalta, mutta Anna on kiinni tuossakin pallossa nyt. Nyt jää Riikan etukulma pouki aivan vajaaksi ja 7-5 tässä hieman yllättää. Nyt Rantala Sinisalo alkaa kuroa etumatkaa. Iida Sinisalo ja Niina Ahtiainen pelasivat juniorivuotensa yhdessä. He ovat ymmärtääkseni molemmat Imatralta kotoisin ja sieltä ponnistaneet. Joo. Ponnistaneet vahvasti tsekkien kautta tänne kansainväliselle beachvolley-areenoille. Juuri näin. Lahjakkaita urheilijoita kyseessä. Mahtavasti kurottaa Anna Rantala. Ehkä ulottuvuus ei ole aivan Riikan luokkaa, mutta ajoitus on erittäin hyvä ja painaa pallon kenttään. Ajoitus on erinomainen. 8-5. Kädet on loistavasti sillä toisella puolella vastaanottamassa tuota Riikka Lehtosen. Sinällään ihan hyvää tsekkisuoritusta. Mutta kyllä Riikalla ulottuvuus riittäisi lyödä se siitä hieman ylikin. Mutta ehdottomasti. Joku siinä nyt hieman sakkasi. Aika paha takakulma syöttö siinä Iidalta. Tällä kertaa Niina lähtee tsekkaamaan yli Rantalan torjunnan ja se riittää. Vaihdetaan puolia toisen kerran tilanteessa 8-6. Syöttävä joukkue ensin mainittuna 6 pistettä Riikka Lehtosella, Niina Ahtiaisella ja Anna Rantala Iida Sinisalolla 8 pistettä. Riikka Lehtonen syöttää.
Hieno torjunta Riikka Lehtoselta. Anna Rantala taittaa viime hetkellä rajaan ja Riikka ottaa sieltä hienon torjunnan. Tilanne kiristyy 7-8. Riikka Lehtonen syöttää. Ida Sinisalo on kohteena. Siinä takahihapassi Anna Rantalalta. Riikka torjuu. Takaveivi siinä passitilanteessa. Ei jää. Hieman pehmeä hyökkäys Ahtiaiselta. Sinisalo tyhjentää kättä hieman enemmän, mutta ei sekään jää. Nyt tulee aikamoinen kotpuolen kohotus on siinä kyseessä, mutta ei sitä Juha Hätinen lähde viheltämään. Kyllähän ne on nyt ottanut tämän. Ehkä tulee joka vuosi tätä samaa fraasia käytettyä, jonka tuo tuomarilegenda Saviseudulta Esa Virta on loihtinut lausuman. Eli antaa poikien tai tyttöjen pelata. Ehdottomasti. Ehkä Juha on tämän prinsipin oman pelikirjansa myös nyt kirjannut tälle päivään. Se voi olla, että se lukee siellä takakannessa vähintäänkin varsin sallivaa pelityyliä on tässä ollut. Kyllä, kyllä. Mutta emme lähde kyseenalaistamaan. Mutta pistehän tuli tässä aivan samalle joukkueelle, että ei sinällään lopputulokseen vaikuttanut, mutta hieman siinä Lehtonen ja Ahtiainen kävivät kyselemässä perusteita tähän. Joo, aivan perusteeli. Kyllä. Sesti tässähän ei ole tämmöistä jalkapallomaista hyötynäkökulmaa tässä lajissa. Ei, eikä videotarkistusta. Ensimmäisen hyökkäyksen Lehtonen vaimentaa, mutta jatkopallossa Iida päättää hyökätä toisesta ja se on pisteen arvoinen suoritus. 9-8. Syöttämään Anna Rantala. Anna Rantalahan on Jyväskylästä lähtöisin alun perin ja sitten käynyt myös Yhdysvaltain yliopistomaailmasta hakemassa lentopallo-oppia tuolta Georgia State Universitystä. Mutta nyt vaikuttanut jo pari vuotta tässä kotimaan beach volleyn ympyröissä. Hieno. Riikka Lehtonen, hieno hyökkäys pitkään kulmaan viistoon. Siinä nähdään sitä Riikka Lehtosen monipuolista hyökkäysarsenaalia. Pystyy lyömään tuollaisen, koska Riikalle tällaisen puolikovan lyönnin tuonne aivan tarkasti takakulmaan. Jää vastustamattomasti kenttään. Kyllä, vaikea on noita kaikkia neliöitä täyttää tuolla kentällä. Siinä Ahtiaisen syöttö hieman karkaa. Karkaa huonolla osumalla pitkäksi. Ja Iida Sinisalo syöttämään tilanteessa 10-9. Lähestytään ensimmäisen erän puolta väliä. Eli teknistä aikalisää. Viime hetken viistomerkillä siellä Rantala Sinisalo saa puolustuksen ja Iidalta mahtavaa. Nyt voiko sanoa, että mitä sanot olkapäävammojen erikoisasiantuntijana, että onko nyt Iida olkapää kunnossa? Siltä se näyttää onnistua. Vaikka ei voimaa sinällään, mutta aika vahva ulkokierto siinä oli. Ja hieno hyökkäys, niin sanottu kattilöinti tuonne viistoon. Ehdottomasti meillä maaseudulla sanotaan sitä kortisonikääntö. Hyvin hallitsee myös Niina Ahtiainen tuon tilanteen ja laittaa hienon viistotsekin ja vie joukkueet tekniselle aikalisälle. Tekninen aikalisähän on kahdessa ensimmäisessä erässä aina 21 pelatun pisteen jälkeen ja etenkin näillä helteillä niin se tulee joukkueelle varmasti aivan tarpeeseen. Siinä pystyy hieman käymään taktiikkaa läpi ja ottamaan pienen huikan sieltä juomapullosta. Juurikin näin ja tämän lisäksi molemmilla joukkueillahan on käytettävissä sitten yksi aikalisä vielä, tämän teknisen aikalisän lisäksi jokaisessa erässä halutessaan. Mutta mitä sanot Henri tästä Rantala Sinisan aloituksesta, että hyvin lähteneet haastamaan, että ei ole mitään anteeksi pyytelymakua tässä. Tykkään tytöt on kuuluisia siitä, että he pelaa aivan loistavalla asenteella koko ajan päivästä toiseen turnauksesta perjantaista sunnuntaihin ja niin tänäänkin, mutta sen lisäksi on ollut upea nähdä, että on pelannut hyvin rohkeita peliä, nimenomaan hyökkäysvoittoista peliä ja musta taktisesti kypsää. Siinä on aika paljon tuossa torjuntapelissä ollut mun mielestä älyä mukana. Pelataan paljon tällaisia niin sanottuja heittomerkkejä, eli yrittää hämätä vastustaja tekemään joku tietty hyökkäyssuoritus ja lopussa taktiikka muuttuu, kuten tuossa äskenkin nähtiin. Riikalta hieno syöttö sinne aivan linjaa pitkin kohti Anna Rantalaa ja sieltä löytyy hihasta oksa tällä kertaa. Tasan 11. Tässä taas ehdottomasti Lehtonen Ahtiaisen yksi vahvuusalue, hyvä syöttö. Riikalle toinen S jo tässä erässä.
Loistava kääntö sinne. Meinasin sanoa, että päin pakittaja, mutta eihän se mennyt lähellekään päin pakittaja, vaan aivan viivalle sivaltaa Iida Sinisalo pallon. Täällä viritellään myös pallotyttöjä paikkoihin. Hieman vielä oppimisprosessi kesken, mutta varmasti on nopea. Syöttö menee Ahtiaiselle, hieno passi Lehtoselta, mutta kääntö menee leveäksi. Hieman siinä, kun lapasta tarjotaan, niin virhe tulee helpon oloisesti. Siellä oli 15 torjuntaa, eli ilmeisesti nämä heittomerkit toimivat edelleen aika hyvin tuolla vastapuolella. Siinä yritetään hämätä vastustajaa juuri tuohon lyömään sinne merkkiin. Ahtiasta painostetaan edelleen syötöllä. Siinä oli Iidalla kyllä aikamoinen luku, mihin se pallo tulee. Hieno puolustus jälleen Iidalta. Tämä kontrolloitu puolustus siihen verkolle. Ja Anna Rantala heittää hienon passin vielä laitaan. Ja rohkea yritys Iidalta piistoa, mutta pikkasen noin puoli metriä menee leveäksi tällä kertaa. 12-13 Ahtiainen Lehtonen. Hieno syöttö Niina Ahtiaiselta. Siinä tuulikin ehkä hiukan siivittää vielä, antaa lisää haastetta ja Anna Rantalalta lipsahtaa tuo vastaanotto sivuun. Niina Ahtiainen jälleen. Tällä kertaa nousee pelattavaksi. Passi tulee vähän sivusta. Hienosti Anna Rantala hoitaa tuon haastavan tilanteen. Siinä oli Riikka Lehtonen hienosti kärkkymässä tuossa torjunnassa, mutta sieltä saa vielä viime hetkellä taitettua torjunnan ohi tuonne. Kyllä, siinä oli vastaanotossa, niin kuin tästä hidastuksesta hienosti näkyy, niin vastaanotossa hieman ongelmia, mutta Iida paikkasi passilla ja Anna hoisi loput. 14-13 Iida Sinisalo syöttää. Niinalla hieman ongelmia vastaanoton kanssa, passiakaan ei saa kohdilleen ja nyt Iida tarjosi kyllä syliin Niinalle tuon pallon ja katsotaan mitä toinen ratkaisu on. Ei jää sekään. Iidalta hieno lyönti, mutta kyllä Riikka hakee hienosti tuon pallon peliin. Menossa. Onko leveä? Kyllä se on. Toimitus menee harmillisesti leveäksi. Siinä kyllä Marko Ovaske kysyy, että kannattaako noihin lähteä edes tuollaisiin palloihin, jos kaveri ei pysty sitä hihalla toimittamaan yli. Ehdottomasti terveisiä vaan sinne Ovaskan tielle. Kyllä, Hyvinkäältä löytyy tällainenkin nähtävyys. Kannattaa käydä. Ja taas vaihdetaan puolia. 15-13 Iida Sinisalo jatkaa syöttöjä. Mennään naisten välieräottelun ensimmäistä erää. Ensimmäisen välierän ensimmäistä erää, eli tästä ratkaistaan finaaliin toinen joukkue. Pronssiotteluahan ei enää pelata näillä kiertoilla, ole enää vuosiin pelattu. Ainoastaan voitosta pelataan. Nyt tulee kyllä helppo virhe Ahtiaiselle. Ei ole aivan optimaalinen paikka, mutta kyllä pallo menee niin kuin 2 metriä pitkäksi ja todella korkealla kaarella, eikä mitenkään erityisen kova lyönti edes. Että nyt jonkinlainen asetusvirhe, mitä sanot vanhana sissinä, että mikä asetusvirhe tässä nyt oli? No siinä sanotaan näin, että siinä ehkä antaa historiadataa jonkin verran tuossa Iida Sinisalolla, tuossa Niina Ahtiassa hyökkäysarsenaalissa todella hyvin lukee koko ajan tuota peliä ja aiheuttaa siinä mielessä pienen painetilanteen tuohon hyökkäämiseen. Ja kyllä, tässäkin uskomaton määrä puolustuksia tulee koko ajan, että hieman on aina kysymysmerkki on se, että kuoleeko se pallo, mutta puolustuksia tulee kyllä kovalla syötöllä etenkin, että aika yllättäen tämä on lähtenyt kääntymään tähän suuntaan tuossa teknisen aikalisän jälkeen. Joo. Mutta erittäin hyvää peliä. Miten kommentoisit tätä turnausformaattia? Meillähän on tässä tänään tämä turnaus pelattu vähän erilaisilla kaaveilla. No siis miesten turnaus pelattiin erilaisilla kaaveilla. Tämä naisten turnaus on pelattu tällä ihan perinteisellä kahden tappion 16 joukkueen kaaviolla. Eli tämä on tuttua kauraa kaikille, ketkä on viimeisen 5 vuoden aikana ainakaan Suomessa SM-kiertuetta kiertäneet. Toki voidaan sitten miesten ottelussa käydä enemmän läpi sitä 24 joukkueen kaaviota, eli se on kansainvälistä turnauksista tuttu kaavio, jossa pelataan aluksi lohkopelit, lyhennetyt lohkopelit, eli ei pelata kaikkia lohkojoukkueita vastaan, niin sanotusti lohkon välierät ja lohkon finaali ja lohkon jumbofinaali, ja sitä kautta
sitä kautta katsotaan 16 parasta joukkuetta, jotka pääsevät jatkoon. Mutta puhutaan siitä sitten miesten pelien aikaan tarkemmin. Tällä kertaa Viistoon Ahtiainen ei jää sekään. Ja taas kerran puolustus tuli, mutta jatkopallohyökkäys hieman sakkaa. Passi oli mielestäni aika hyvä. Joo. Erittäin hieno puolustus. Jälleen kerran Iida Sinisalolta. Anna Rantalalta vähintäänkin yhtä hieno passi. Ja hyökkäysyrityskin oli hyvä. Ja näissähän pitää tietysti olla rohkea näissä jatkopallohyökkäyksissä. Mutta tällä kertaa jää hieman verkkoon. Nyt Annalta huono nosto ja Iida joutuu verkolle ja Riikka saa jatkopallon tapettavaksi ja siinä on sitä agrea, että sitä palloa on odotettu ja se pallo tiedetään, että mihin se pallo päätyy. Katsotaan tästä hidastuksena. Nosto suoraan yli ja Riikka ei tästä kyllä käyttämättä. Riikka jatkaa syöttöä ja katsotaan, saako vielä Rantalan hihaa heilutettua. Tällä kertaa menee Sinisalon suuntaan. Sinisalon suuntaan ja hieman pitkäksi. Anna Rantala jatkaa syöttöjä. Siellä Niina Ahtiainen nelospuolella ja sinne sitä suunnataan. Hyvin siinä Anna Rantala kääntyy ton torjuntasuorituksen jälkeen, mutta tällä kertaa ei saa niin laadukasta kosketusta, että pallo olisi siitä jatkunut. 16-18 tasoittuu. Katsotaan tässä, onko kokemus valttia vai riittääkö tämä noste tässä Rantala Sinisalolla viemään tämän ottelun ensimmäisen erän. Veit jalat suustani ja Niina Ahtiainen siellä syöttämässä. Anna Rantala painostetaan jälleen syötössä. Loistava vastaanotto kuitenkin, hyvä passi. Ja hieno rainbow poke sieltä, että lähdetään niinku kaarella laittamaan palloa tuonne puolustajan taakse, jos puolustaja on ryntäämässä eteen. Ja tällä kertaa se juuri riittää, 19-16. Ehdottomasti ystävämme Jyrki Nurminen saattaisi hymyillä mairiasti tässä tilanteessa nähtyään tuon suorituksen. Kuuluu myöskin hänen pelikirjaansa. Kyllä, hänen kirjassaan monta sivua, sen sitä voidaan käydä vielä myöhemminkin läpi. Kyllä. Sieltä löytyy kaikki ratkaisut. Nyt tänne tulee jo selostamoonkin palloa, tässä joutuu hieman väistelemään jo. Noin. Ja Riikka Lehtonen syöttämään. 17-19 erää lähdetään ratkomaan. Ja ehkä sinne Rantalan suuntaan edelliset pallot ovat ainakin menneet. Ja väliin tällä kertaa Iida hakee sen ja passi on vaikea, eikä siitä saada hyökkäystä kenttään. 18-19 tasoittuu. Ja Riikka Lehtonen jatkaa syöttöjä. 18-19 ja näin Rantala Sinisalo ottaa järkevästi aikalisän tässä tilanteessa. Seuraava pallo on äärimmäisen tärkeä tämän ottelun ensimmäisen erän voiton kannalta. Kyllä, mielestäni erittäin hyvä aikalisä tähän väliin. Että turha sitä on jättää käyttämättä. He ovat kuitenkin olleet tässä erään jälkimmäisellä puolikkaalla koko ajan kuskin paikalla. Ja nyt se hieman lähtee siitä kääntymään. Niin ehdottoman oikean paikka otettu aikalisä. Tästä vielä side out, eli niin sanottu vastaanottohyökkäys, mikä on se beach volleyn perussuoritus, niin ollaan eräpallotilanteessa ja sitten päästään vielä sillä side outilla kokeilemaan erävoittoakin, jos tämän seuraavan side outin saadaan suoritettua. Joo. Erittäin mielenkiintoista. Siellä HBV-lanaustiimi tekee tarkkaa työtä. Siellä on Axel Cederkreutz ja Kimmo Arola lanan varressa tällä hetkellä. Ja juoksu askeleilla pois. Urheilullista toimintaa ehdottomasti. Joo, erään pelataan 21 pisteeseen tai 2 pisteen erolla. Eli se voi jatkoa vaikka kuinka pitkään, mutta nyt menee syöttö leveäksi. Eli tästä tuli juurikin se paljon puhuttu side out, eli syöttövuoron vaihto tällä kertaa syöttövirheellä. 20-18. Anna Rantala syöttää. Ensimmäinen eräpallo Sinisalo Rantalalla. Syöttö piuhuu, mutta menee selkeästi pitkäksi. Ja Niina Ahtiainen, katsotaan. Tässä nyt on todellakin vastaanottohyökkäyksellä mahdollisuus päättää Rantala Sinisalolla erä. Anna Rantalaa tavoitellaan ja se menee pitkäksi. Kyllä aika lisää toimi selvästi. Siinä tuli 2 syöttövirhettä, jolla tuli tämä erä kotiin. Ei tarvinnut itse tehdä käytännössä yhtään mitään. Juurikin näin. Ja vielä kun laittaa oman syötönkin pitkäksi, niin
tämähän tuli niin kuin ilmatteeksi. Tämä oli aivan ilmaista. Mutta katsotaan. En usko, että Ahtiainen Lehtonen tätä näin helpolla luovuttaa, vaan palataan hetken kuluttua, kun toinen erä alkaa, niin ääneen. Näin tehdään. Ja täällä ollaan Hietaniemen rannalla beachvolleyn SM-osakilpailu käynnissä, eli Hietsu Open nimellä mennään tänä vuonna. Siellä odotellaan hieman, että saadaan ylimääräiset pallot kenttäalueelta pois. Iida Sinisalo ja Anna Rantala veivät hieman yllättäen ensimmäisen erän, ja tällä kertaa syöttö menee Riikka Lehtoselle. Riikka on kyllä ollut erittäin vakuuttava tässä, kun jos hänen palloa on erehtynyt laittamaan. Aivan loistavaa. Ei voi kyllä lähteä niin kuin ikärasismiin taipumaan kyllä millään muotoa tässä tilanteessa. Ei missään nimessä. Siinäkin oli aivan erinomainen nosto ja hienosti lyö kovaa viistoon. Niin kovaa, että siitä se oli mahdoton suorastaan puolustaa. Hieman Rantala hiha oksii. Lyönti siinä torjunnan kautta. Takapouki siinä Riikalta verkon yli. Iida pääsee taas kerran jatkopalloa tappamaan ja se tulee siihen pakittavan Lehtosen ja puolustavan Ahtiaisen saumaan ja ei se siitä enää nouse. 1-1. Jos tuossa noita ensimmäisen erän tavalla yhteenvetoa vetää, niin tässä on niin kuin yksi kulminaatiopiste juurikin toi jatkopallon hyökkääminen. Iida Sinisalo ollut siinä omaa luokkaansa tässä. Puolustuksen lukumäärä on ollut todella iso ja varsin hyvin on saanut niitä päätettyäkin. Toisaalta taas sitten täällä Lehtonen Ahtiaisen puolella vahva aloitussyöttö kantoi aika hyvinkin lukemiin. Kyllä. Tuossa muuten erot olisivat olleet ehkä jopa suurempia. Siinä edellisessä pallossa Riikka Lehtonen pelastaa tuon pallon kyllä aivan uskomattoman hienolla passilla tuolta aivan takakulmasta. Ja Niina Ahtiainen päättää se sitten kiittää ja päättää. Hieman nopeampi passi siinä Anna Rantalalle. Ei tuota vielä ainakaan tulosta. Sieltä perusrajatsekki tuottaa sitten tulokset. Ei tässä nyt Iidalta ja Annalta nyt hirveästi mitään erityisiä kevätjuhlaliikkeitä tuossa hyökkäyspuolella on nähty. Että aika peruskuvioilla on menty kuitenkin. Tuommoinen laitapassi on se eksoottisin melkein, mitä on nähty. Että takapassiakin erittäin vähän toistaiseksi. Varsin perusasetuksilla tuossa mentiin. Ja tuossakin tuo Anna Rantala rajatsekki sanoisi, että se olisi ollut luettavissa puolustuksessa. Siinä oli aika kapea sektori kuitenkin. Kyllä. Olen samaa mieltä. Nyt taas Niina Ahtiainen näyttää omia parhaita puoliaan. Erittäin kovaa iskulyönti tuolta nelospuolta viistoon. Painuu vastustamattomasti kenttään. Kyllä. Mutta kyllä ehkä tuossa se asia, mikä nyt sitä kuviopelaamista toki vähentää, on se, että tuo Annan hiha on kyllä ollut hieman ongelmissa tässä, vaikka Niinalla oli ehkä isompia ongelmia sideoutissa noin niin kuin kokonaisuutena, mutta myös Anna hiha on ollut hieman niin kuin tuommoinen epävarma, että Iida on joutunut vaan passaamaan sitä peruspassia sinne ja sitten katsotaan, mitä siitä tulee. Ja taas oli hieman ongelmia. 4-2. Ja hienosti ottaa Anna Rantala kiinni tuo hieman pintaan, lipsahtaa siinä Riikka Lehtosen passia. Tässä nähdään tämä pallo. Jatkopallopassi hieman lähellä ja Anna ei anna kyllä yhtään mahdollisuutta, vaan hienolla ajoituksella painaa pallon kenttään. Joo, Anna hienosti paikkasi edellisen tilanteen.
Siinä nähdään yksi eroavaisuus lentopallo, jos lentopallo on teille tuttu laji, niin siinähän tuota torjuntakosketusta ei lasketa yhdeksi kosketuksesta toisin kuin tässä beachvolleyssa, eli beachvolleyssa tuossa oli kiire toimittaa pallo yli, koska se osui torjuntaan, ettei tule neljää kosketusta, mutta sisälentopallossa siinä olisi vielä yksi kosketus ollut jäljellä. Riikka Lehtonen syöttää 5-3. Muita eroavaisuuksia lentopalloon tässä. Pelikenttä on hieman pienempi myöskin. Lentopallossa 9x9, 81 neliöä, kun beachvolleyssa taas 8x8, 64 neliöä, eli 17 neliöä vähemmän. Toki taas sitten pelaajien lukumäärä on huomattavasti vähempi, eli lentopallossa pelataan 6-6. Kyllä, beachvolleyssa on tehty suuriakin sääntömuutoksia sitten tämän NS-ammattilaisalkuvuosien jälkeen, koska silloin pelattiin vielä vanhalla menetelmällä, jossa omalla syötöllä ainoastaan saatiin näitä pisteitä, ja silloin tämä side out oli se syöttövuoron vaihto, millä sitten päästiin yrittämään niitä pisteitä, ja sieltä tämä termistö tulee kaukaa, ja siinä sitten samoilla haminoilla siinä 2000-luvun alussa sitten pienettiin myös kenttää, ja peli on muuttunut jonkin verran, että miehissä etenkin on tullut paljon pitkiä torjuvia pelaajia, ja toki naisten peli omalta osaltaan sitten menee samaan suuntaan pikkuhiljaa. Joo, löytyy tämmöisiä erikoistuvia pelaajia enemmän toki. Ja Niina Ahtiainen syöttää 7-4. Tässä nyt kokemus on toisessa erässä ollut valttia ja nyt on Annalta hieman parempi nosto ja passi on kohdallaan. Poukki sinne rajalle, pysyy sisällä. Erittäin hieno suoritus Anna Rantalalta viimeiseen asti. Pitää tuon hyökkäyssuunnan itsellään ja sijoittaa tuonne rajaan vastustamattomasti pallon kenttään. Anna Rantala syöttää ja hakee sitä niin Ahtiaisen rajaa, mutta ehkä hieman turhankin ahneesti, se on 1,5 metriä leveä. Lehtonen syöttää. Molemmat joukkueet panostavat vahvasti tuohon aloitussyöttöön, jolloin siinä tulee myöskin näitä virheitä. Nyt Anna Rantala alkaa taas löytää tuota side out -rytmiään, joka oli hieman alkuerästä kateessa. Eli katsotaan, löytääkö Iida sitten samanlaista syöttövirettä, mitä ensimmäisessä erässä oli. Syöttö- ja puolustusvirettä, mikä käänsi tämän ensimmäisen erän. 6-8. Hieman pullaa menee syliin ja hyvä nosto Ahtiaiselta ja kliininen rajatsekki. Hyvin Ahtiainen nostaa ja hienosti laittaa tuosta varsin selkeästä tilanteesta. Sinällään kuitenkin teknisesti kohtuullisen haastavaa suorituksen laittaa tuollaisen lyhyen, niin sanotun lyhyen tsekin. Astelee itse syöttämään. 9-6 mennään toista erää. Nyt taas Lehtonen Ahtiaisen johdossa. Kyllä, siinä Riikka yritti hieman hämäillä viistotorjuntaa, mutta kyllä sieltä kliininen rajatsekki tulee myös Rantalan toimesta. 7-9. Hieman pitkäksi menee syöttö. Hieman syöttövirheitä tässä nyt vaihdellaan, mutta eiköhän Riikka kokonaisena pelaajana laita syötön ruutuun. Riikka antaa palata tähän vanhaan tuttuun syöttömenetelmään. Mielestäni tuossa jossain turnauksessa näin hieman erityyppistäkin askelusta tuohon syöttöön lähtiessä. Ja tuossa mennään tällä tutulla kyykkyhenkisellä puolikyykky. Juuri näin. Iida Sinisalo syöttää. Mennään Hietsu Openin pääpäivää sunnuntaita täällä Hietaniemen rannassa. Ja yleisö näyttää lipua mukavasti tänne rantaan. Lehterit alkavat olla kohtuullisen täynnä. Kyllä, tässä kohta joutuu Pekka Rantala tuota meidän suulasta ja niin mukavaa kenttäkuuluttaja muistuttamaan, että voidaan hieman väljentääkin välejä. Sen verran ahdasta alkaa olemaan, mutta siellä vielä tuolla nurmikolla tilaa riittää.
riittää katsojille, jos vielä kotona pohdiskelet, että kannattaako tänne tulla, niin vastaus on ytimekäs lyhyt kyllä. Keli on kohdallaan, pelin taso on kohdallaan, tunnelma on kohdallaan. Mitä muuta voi vaatia? Joo, rentoon sunnuntaipäivään. Siinä Lehtoselta hieno vaimennus ja mahtava jatkopallon tappo siinä. Vähän parempaa selostustahan sitä voisi tietysti vaatia jotenkin tänne ISTV-ruutusektorille. No aina sitä voi pyytää, mutta yritetään tehdä parhaamme ja luulen, että se paranee loppua kohti jälleen entisten vuosien tyyliin. Että vuoden tauko ei voi olla näkymätä tässäkään lajissa. Eiköhän tässä vielä terveisiä kotiin ja kaverille tulla lähettämään useisiin otteisiin. Todennäköisesti. Täällä siis selostuskopissa parinani on Henri Tikkanen täällä kommentoimassa ja minun nimeni on Ville-Veikko Savolainen. Tervetuloa vaan kaikille seuraan. Pelataan siis Hietsu Openia Beach Volley SM-osakilpailua. Naisten ensimmäinen välierä kyseessä. Ja täällä alkaa kääntyä ensimmäisen välierän toinen erä jälkipuoliskolleen. Ja hieman yllättäen ensimmäisen erän veivät Rantala Sinisalo, jotka ovat tällä kaudella jokaisessa turnauksessa sijoittuneet kolmanneksi. Eli finaalipaikka olisi heille tämmöinen todellinen venyminen. Ja tällä kertaa. Mutta ensimmäinen erä tuli kotiin, mutta nyt näyttää, että Lehtonen Ahtinen ei ole kyllä toista tarjoamassa ainakaan helpolla. Ja Anna Rantala edelleen kohteena syötöllä. Pakko sanoa, että se olisi hyvin ansaittu venyminen sinällään. Hienoa peliä ja hienoa kesää. Nämä nuoret naiset pelaa. Hienoa peliä, mutta sanotaan, että tulos pitää ansaita ja tulos näkyy pelin jälkeen taululla. Että harvoin se täysin väärin menee. Joo, täällä ollaan nähty jo yllätyksiä tässäkin turnauksessa. Teki miesten puolivälieräperissä nähtiin kova yllätys Topio Petrio. Kukrusti ennakkoon turnauksen ennakkosuosikin. Kyllä, turnauksen ykkössi otettu Virosta. Kusti Nolvak ja Martti Saar tippuivat juuri tässä edellisellä kierroksella ennen näitä naisten välieriä. Siellä erittäin hyvä venyminen. Siinä Anna Rantala saa nyt pitkästä aikaa taas onnistumisen. 9-15. Ja tätä menoa ollaan siis kovaa vauhtia menossa kolmanteen erään. 9-15. Tupla viistoa hakee siinä Rantala Sinisalo, mutta ei sekään auta tällä kertaa. 16-9. Riikka Lehtonen syöttämään. 7 pisteen ero tällä hetkellä Lehtonen Ahtiaisella. 5 pistettä matkaa toisen erän erävoittoon. Kyllä se tällä pistelaskulla on erittäin vaikea, jos se joka pallosta tulee piste, niin kääntää tässä vaiheessa erää, mutta toki mahdollista. Toki mahdollista. 10-16. Iida Sinisalo syöttämään, mutta kyllä tässä erässä nyt ei niitä Iidaltakaan ole niitä puolustuksia nähty. Ja se on se kolikon kääntöpuoli, kun oma sideout yskii, niin ethän sä pääse edes syöttämään niin usein. Se. Nyt on kuitenkin erittäin hyvä syöttö Iidalta. Mutta Riikka kyllä uskomattoman hienon passin painaa tuolta takakentältä. Katsotaan, jos saadaan hidastus tästä vielä, niin voitte ihailla, miten tarkasti se passi voi sieltä lingota tuonne aivan verkon pintaan, josta Niinalla on helppo työ viimeistellä pallo tuonne aivan lyhyesti rajalle. 17-10. Ai, siinä ottaa viiston kiinni Riikka Lehtonen. Ei tänään. Upea torjunta Riikalta tässä. Tästä nähdään se hidastettuna. Heittää kädet sinne viistoon ja annaa päättänyt lähteä painamaan palloa samaan suuntaan. Ja ei mene läpi. 18-10. Ina Ahtiainen syöttää pitkäksi ja tässä hieman pääkentällä tänään on positiivista sinällään, että on ollut erittäin tasaisia vääntöjä kaikki. Ei mitään läpihuutojuttuja ole juurikaan nähty ja hieman siitä johtuen ollaan aikataulusta hieman myöhässä, mutta aivan hyvin kuitenkin vielä hommat pyörii. 19-11 ja kovasti
Ahtiaisen Lehtosen juna puksuttaa kohti kolmatta erää. Joo, varmastikin nähdään tässä ottelussa vielä tämä varsinainen kliimaksi sitten kolmannen erän lopussa. 19-11, kaksi pistettä matkaa. Toivotaan, että Rantala Sinisalo löytää sen ensimmäisen erän hurmion ja saadaan semmoinen tasainen kolmas erä vielä aikaiseksi. Ainakin Annalta nyt tulee komea tsekki sinne viistoon. 12-19. Kiitos, Sinisalo syöttää. Siinä nyt lipsahtaa Riikan passi hieman lähelle ja siinä ei ole niin alla tilaa enää puikata palloa Anna Rantalan torjunnan ohi. 13-19. Sama on kohde syötöillä, vaikka edelleen aika lähelle menee tuo Riikan passi, mutta tällä kertaa sitten tuo torjunta kimpoaa siihen verkon päälle ja siitä se on helppo viimeistellä. Mennään toisen erän ensimmäistä eräpalloa. Kyllä, täällä yleisö pistää kättä yhteen ja Niina Ahtiainen pistää kättä Mikasaan. Hyvä nosto Iidalta. Ja kovaa tulee rajaan. Kova rajalle. Siinä ei pelätty torjuntaa. Torjuntaa vaan nähtiin tilanne ja pallo viivaan. 14-20, kuitenkin eräpallo jatkuu ja vastaanottohyökkäyksellähän tämä olisi helposti otettavissa. Katsotaan vielä, Niinaa tavoitellaan, mutta pallo menee pitkäksi. Eli palaamme hetken kuluttua asiaan kolmannessa erässä. Tällä hetkellä vahva ote on Lehtonen Ahtiaisella. Katsotaan vielä, kun Rantala Sinisalo löytää sen ensimmäisen erän vaihteen päälle. Ja vielä viimeiset viilaukset sinne hiekan pintaan ennen kuin tämän Ietsu Openin naisten ensimmäisen välierän kolmas ja viimeinen erä on valmis alkamaan. Siinä siis kohtaavat Riikka Lehtonen, Niina Ahtiainen ja Anna Rantala, Iida Sinisalo, jotka ovat hyvin haastaneet tämän ennakkosuosikkiparin. Suomessahan on kaksi tämmöistä selkeästi kovan kansainvälisen tason paria, eli tämä Riikka Lehtonen, Niina Ahtiainen ja Anina Parkkinen, Taru Lahti Liukkonen. Ja he ovat dominoineet tätä Suomen kotimaista kiertuetta tänä kesänä ja todella mahtavaa saada nämä parit Suomen kiertueellekin pitkästä aikaa. Toki se on vaatinut tällaiset poikkeusolot ja muiden kansainvälisten turnauksiahan ei ole tällä kaudella oikeastaan juurikaan pelattu. Ja sikäli on ollut mahtavaa nähdä nämä aivan Suomen kärkiparit täällä kotimaisella kiertueella pitkästä aikaa pelaamassa. Ehdottomasti sen lisäksi hyvin fiittaavat myös tässä seurassa Iida Sinisalo, Anna Rantala ja lisäisin myös neljäntenä ton Wilhelmina Brichtin ja Alisa Vuorisen. Kyllä, heidät nähdään sitten tuossa seuraavassa välierässä. Joo. Sieltä Iida hakee nyt sen puolustuksen, mitä nähtiin ensimmäisessä erässä ja pystyy päättämään pallon. Ei aivan kova hyökkäys, mutta riittävän vaikeaan paikkaan ja Riikka yrittää siihen kurottaa, mutta katsotaan tämä hidastus. Ja erittäin hyvä suoritus. Yrittää sinne aivan pelaajien väliin ja Riikka yrittää yhdellä kädellä sitä palloa haroa, mutta ei se enää nouse peliin. Iida Sinisalo 1-0. Ja sitten verkon kautta ässä. Ainakin haastaja Rantala Sinisalo on saanut sen aloituksen, minkä haluat tähän kolmanteen erään. 2-0. Erittäin tervetullut alku sanoisin tähän. Kyllä, tässä ei päästä niinku ennakkosuosikkia liian helpolla. Riikka hakee sieltä hienon passin aivan verkosta kiinni ja nostaa sen siihen pystyyn Niinalle riittävän korkeana, jolla on helppo työ katsoa suunnat, missä puolustajat ovat ja tilaa löytyy sieltä 15 hienosti. 1-2. Hi
hieno katti siinä Rantalalta, mutta Ahtiainen on siellä erittäin hyvin alla ja nyt tulee voimalla Iida. Iida saa sen verran harvemmin tuota palloa, että siinä vaiheessa kun hän sen saa, niin sieltä melkeinpä se lyönti on tulossa. 3-1 kahden pisteen ero säilyy tässä kolmannessa erässä, joka pelataan 15 pisteeseen. Siellä hieman pieni huoltotauko. Tauko ilmeisesti hieman meinaa silmät kuivua, niin joo, saadaan hieman nesteytystä lisää sinne ja Riikka on valmis taas pelaamaan. 3-1 tässä Rantala Sinisalo vie tätä kolmatta erää ainakin alkuvaiheessa. Nyt on paikka Iidalla hakea tuo pallo. Sen verran korkea tsekki oli, mutta ei aivan ehdi siihen alle. 2-3. Vaihdetaan siis puolia tässä kolmannessa erässä, joka pelataan siis vain 15 pisteeseen, niin vaihdetaan 5 pisteen välein. Ja sama 2 pisteen ero vaaditaan myös tässä erässä ottelun ratkaisuun. Ja uskoisin, että Rantalaa tässä edelleen pommitetaan. Kyllä. Hieno nosto tulee sieltä hieman lähellä verkkoa, mutta ujo hyökkäys sanotaan näin. Ja Niina pääsee kyllä aivan optimipaikasta siinä päättämään tuon jatkopallon. Se on 3-3. Tilanne on taas tasan. Joo, siinä näytti vähän siltä, että Anna Rantala olisi tehnyt tuon päätöksen jo tuossa vastaanottovaiheessa, minnekä hän laittaisi, niin hiukan ennalta arvattavasti sitten pallo sinne. Joo, siinä ehkä hieman oli tämän tyyppistä havaittavissa. 3-3. Anna Rantalaa painostetaan. Vastaatto kuitenkin usein hyvin. Ai. Nyt nähtiin se takapassi, mitä aiemmin kaipailtiin, mutta siinä kyllä Anna Rantala polki siihen, jos tästä hidastus saadaan, niin kyllähän polki siihen palloon aika lailla alle ja sitten vielä suoritus noin metrin leveäksi, että ei voi sanoa, että aivan marginaaleista oli kyse, että kyllä se oli selkeä räikeä virhe tähän tilanteeseen. Joo. 3 pistettä putkea on ottanut Lehtonen Ahtiainen. Mutta sitten tulee syöttövirhe. 4-4. Sehän pelataan Hietsu Openissa täällä naisten ensimmäistä välieräottelua. Ja ollaan aivan ratkaisuvaiheen tuntumassa kolmannessa erässä, tilanteessa 4-4. Nyt on Niina käyttänyt paljon tuota lyhyttä rajatsekkiä, joka aina puhutaan padetsekistä. Kertooko se katsojille mitään, en tiedä, mutta kyllä se ainakin biitsi kansalle kertoo aika paljon. Se kertoo kaiken. Itse asiassa näin itse miehen täällä rannassa tänään jo. Onko näin? On, kyllä. En nyt tällä hetkellä saa miestä silmiini, mutta se on hieno nähdä, että hän kunnioittaa läsnäolollaan tätä tapahtumaa. Ja verkkovirheen viheltää Ismo Näkki tähän palloon. Hyökkäjän verkkovirhe. Onko näin? Ja sitten Iida menee kysymään tilannetta vielä uudemman kerran. Kyllä tässä nyt. Vai kummanko verkko? Kyllä se näyttää, että Anna Rantala siinä niin kuin hieman nojaa verkkoon tästä kuvakulmasta, mutta en kyllä pysty sanomaan aivan varmaksi. Joo, en tästä oikeuteen lähtisi, mutta tästä kuvakulmasta näyttää siltä, että kyllä siinä passi pikkasen pintaan meni ja ehkä hyppy sitä myöten siellä suuntautui hiukan eteenpäin. Siellä käydään keskustelua kuin Kuopion torilla konsanaan. Tai tässä tapauksessa Mikkelin torilla, niin, puhutaan kyllä, Ismo Näkki. Savossa kuitenkin. Siellä vaihdetaan puolia tilanteessa 6-4. Ei se tuomio siitä mihinkään muutu, vaikka kuinka purnataan, mutta joo, ehkä seuraava tuomio saattaa muuttua. Joo. Niina Ahtiainen syöttää. Hyvä nosto. Anna Rantalalta ja hyvin sijoittaa nyt sen pallon sinne rajaan. Beachballeihän tässäkin suhteessa eroaa aika merkittävästi lentopallosta. Pääsääntöisesti palloa pyritään toimittamaan sitten torjaan ylitse eikä siitä ohitse. Näin niin kuin tällaisena, niin kuin, koska sanoa yhtenä pääsääntönä.
Nyt pitkästä aikaa Riikka saa palloa ja siinä hieman lähdetään tuommoista laitapassia pelaamaan, mutta se menee ehkä hieman karkaa liian leveäksi ja lyönti osuu antenniin ja se on silloin ulkona. 6-6. No nyt sieltä toimii nyt tällä kertaa se viistoratkaisu. Kyllä Niina on nyt löytänyt rytmin tuohon side-out-pelaamiseen ehdottomasti, että sitä ensimmäisessä erässä vielä haettiin. Haettiin aika paljonkin, mutta... Joo. Varsin monipuolisella ratkaisuarsenaalilla tulee välillä lyhyttä padetsekkiä ja sitten kovaa viistopiiskaa. Joo, ja lyhyempää viistoa myös. Tällä hetkellä näyttää hyvältä heidän kannaltaan. Hieman Riikka siinä survoo sitä palloa, mutta tämä nyt taitaa se nykyinen linja olla. Tuossa torjuntatilanteessa saa tehdä melkeinpä mitä vaan nykylinjalla. Jossain vaiheessa sitä vihellettiin enemmänkin. Joo. Tarkemmin. Ja oikein kukaan ei tiennyt, että mistä se nyt oli, mihin se raja vedetään. Joo. Tää on mielestäni selkeä linja. 8-6. Noin. Kyllä. Hieno ratkaisu siinä. Ehkä mielestäni Anna on nyt saanut tuossa vastaanoton hieman parempaan kuosiin. Että pitäisikö siinä sitten jotain varjoitetta miettiä tuohon side-outiin? Nyt siinä pelataan sitä peruspassia. Todistettavasti olemme nähneet heiltä kuitenkin, että heillä on mahdollisuutta tehdä erilaisiakin ratkaisuja. Vai onko se sitten, että jännitetään kovaa vastusta vai mistä tämä johtuu? Pelataan vähän varman päälle vai? Joo. Se. Vai eikö tämä sitten kuitenkaan ole sitä heidän omita peliään tämmönen, että haluaako he pelata kuitenkin tätä peruspassia? Sanoisin näin, että siihen ensimmäiseen erään verrattuna, että se pelin rohkeus on laskenut tässä, että yrittää pelata pikkasen liikaa varman päälle. Kovat hyökkäysratkaisut ehkä tuossa pitäisi saada nyt siihen ratkaisuarsenaaliin mukaan, jotta se tuo monipuolisuutta ja taas sitten toisaalta puolustajan näkökulmasta, niin ei luo tästä niin ennalta arvattavaa tästä hyökkäysvalikoimasta. Kyllä. Mutta 9-6 tässä on aivan alun pienen johtoaseman jälkeen, niin peli on lähtenyt kääntymään tuonne kokeneempien ja enemmän kansainvälisiä kenttiä kolunneiden Riikka Lehtosen ja Niina Ahtiaisen suuntaan. 9-6 Riikka Lehtonen syöttää. Kyllä siinä hieman nyt asettomalta vaikuttaa tuo Annan side out, että siinä on hieman semmosia niin kuin toivotaan ratkaisuja, että joo. En tiedä oliko tuossa yrityksenä lyhyt pouki, mutta sen kyllä Ahtiainen Lehtonen lukee hienosti ja Riikka päättää pallon takakulmaan. Passi menee hieman lähelle ja Riikka on kyllä sen verran aggressiivinen emätä siellä verkolla, että siitä ei läpi tulla. Joo, 11-6. 5 pisteen ero kolmannessa erässä on varsin paljon tässä kohtaa. Täällä DJ yrittääkin virittää vielä pelaajia huippuflowhun. Sieltä löytyy vielä kova lyönti kuitenkin hihasta. Sanoisin, että jotain niin kuin aggressiivisuutta siitä ehkä välillä puuttui. Joo. Että jos ei tuota kovaa lyöntiä ole, niin ei ne neppailutkaan sitten oikein meinaa jäädä. Että. 7-11. Nyt Iida on pallossa alla ja pääsee jatkopalloa kokeilemaan, mutta Riikka ottaa aivan arkisen hihapuolustuksen siihen ja tuuppaa sen sinne aivan kulmaan. Aivan viimeiseen kulmaan. Aivan kerta kaikkiaan upea suoritus. Kyllä. Kertaa kaksi Riikka Lehtoselta. Monille muille pelaajille tuollainen puolittainen ratkaisu olisi saattanut jäädä, mutta Riikka pakitti sinne ja otti aivan silkkisellä hihalla pallon ylös ja toimitti myös jatkopallon takakulmaan. Heittää sen tikan sinne tripla 3 20 ja taas mennään 12-7.
Ja Riikka johtaa kyllä selvästi tätä joukkuetta. Siinä on, joo, siinä on selkeä asetelma. Että ehkä tässä se joukkueen, jos mietitään näitä kansainvälisiä pelejä, niin se potentiaali olisi vielä kova, jos Niina pystyisi nousemaan tuohon rinnalle niin kuin yhtä vahvaksi pelaajaksi. Niin. Riikka näyttää ehdottomasti johtajuutta tuossa ja viimeistelee tarkalla tavoin. Hieno puolustus Niinalta ja nyt on passi kohdallaan. Tsekki sinne rajalle, mutta Anna ottaa sen peliin. Katsotaan minkälainen. Hieman pehmeä on tuo jatkopallon ratkaisu ja nyt mä luulen, että Riikka ei enää tsekkaile eikä tsekkailutkaan, mutta hieman leveäksi. Hieman leveäksi menee. 8-13. Tässä hyökkäysvoimassa nähdään vielä ehkä pientä eroa joukkueiden välillä. Sitten jos mennään sinne kansainvälisille tatameille, niin tätä siellä kaivataan. Hieman ehkä passi on lähellä ja Niina pistää sinne sen kuuluisen Rainbow Pokin takakulmaan. 14-8. Pekka Rantala nostattaa täällä yleisön hurmosta. Tuo pitäjämäen sumusilmä on jälleen elementissään. Riikka Lehtonen, lyhyt syötö tällä kertaa, mikä nähtiin tuolla ensimmäisessä kerässä, toimii jälleen kerran. Ja Riikka saa itse jatkopallopaikan ja lähtee päättämään kovalla lyönnillä, kuten se pitääkin tehdä. Se on ainut oikea tapa. Tällä kertaa kuitenkin lipsahtaa pitkäksi. Iida syöttämään ne rajoittelupalloa 9-14. Ja se on hieman pitkä, aivan minimaalisesti, mutta kuitenkin 15-9. Eli kolmas erä nähtiin tässäkin ottelussa, mutta ei semmoisia aivan hurmiotiukkoja eriä kuitenkaan nähty. Että ensimmäinen erä meni Rantala-Sinisalon komennossa aika pitkälle ja sen jälkeen dominointi siirtyy kyllä selkeästi Lehtonen-Ahtiaiselle, eikä sitä sen jälkeen ollut enää ottelun voittajasta oikeastaan epäselvyyttä. Juuri näin, ja kyllä voitaisiin sanoa, että kolmannen erän hahmo oli Riikka Lehtonen. Kyllä, koko otteluhahmo, voisi melkein sanoa. Mutta palaamme kohta ääneen, kun naisten toinen välierä on valmis alkamaan. Siinä kohtaavat Anniina Parkkinen ja Taru Lahti-Liukkonen sekä Vilhelmiina Prihti ja Alisa Vuorinen. Erittäin mielenkiintoinen välierä tulossa. Pysykää kanavalla, tai jos ette pysy, niin tulkaa ihmeessä tänne rantaan. Täällä on vahtava meininki. Kyllä, palaamme asiaan hetken kuluttua. Noin 10-15, noin 15 minuuttia sanotaan peli. Peli olisi ehkä valmis alkamaan. Savolaisittain siinä, noin partivia. Suottapi olla.